No niin, jatketaan slaita ja nyt alkaa operaatio joku tsuk tsuk tai joku tommonen. Joo, mä se minä mörillä taas. Mä ajattelin, että... Tai mä yritän saada tän läpipeluun niinku mentyä lävitte. Tai tän pelin mentyä lävitte ennen ensi perjantaita, kun silloin mä menen matkoille. Niin. Niin ja sitten mä oon siellä viikkoisella matkoilla ja sitten kun mä oon tullut sieltä, niin sitten mä aloitan Sly kolmosen. Että joo. No niin. Let's go. Aha. Tän. Pystyisikö tosta hyppää? En ehkä ota riski. Ois siitä ehkä pystynyt. I don't know. Hyvä musiikki. Vähän parempi kuin jossain Gravitteren maassa. Oho. Vähän virkeämpi musiikki. No niin, mitä huomasit? Järkeä olla ikkunalta, kun ei enää muutenkaan ulos. Hei, Cooper. Mikä toi on? Leikitään. Niinpä. Sillä ois pitäny lähteä elkkaan sitten. Bossi! Piu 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 piu. Tähän on vaarallinen. Tää musta ampuu samalla. Mitä? No niin joo. Oh my god. Sori ja puhut tät ja tät. Apua. Mitäköhän se Bentley oikein näkee täältä? Tänne niinku. Se oli lähellä. Ei, niinpä nyt tuhoudu. Ei, sillä ei ollut yhtään elkkaa. Ei oo totta. Sillä ei ollut yhtään enää elkkaa. Sillä oli niinku varmaan joku alle milli sitä näkyy tossa enää. Ei tässä näkynyt enää. Miten? Ei.
Älä nyt itke, Bentley. Se on jo vähän huono asia, jos Bentley itkee. Piu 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 piu. Mulla on vaan niinku yksi vaihtoehto tässä, mitä mä voin tehdä. Piu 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 piu. Lopetan nyt toi. Au. Voi ei. Yes. Senkin on messieni. Senkin on messieni. Okei. Okay. Tuntuu, että se tulee uudestaan. Ai. Mitäs retardia? Move it. No, just näin. Ne tosta nyt pääsee. Oh, se oli lähellä. Tää on aika ninjaa kyllä. Tää on aika eeppistä. No mene sit siihen. No, elä nyt sinne mene. Joo. No, miksei se nyt... Moi vitsi. Ei oikein suju. Fuck. Miten mä menen tästä? Niin, mitä mä tästä nyt menen? Ei. Te kuolette. Mutta niin kuollu. Älä nyt sinne kokään tipu. Ai. No niin. Peace at last. No. Ei. Mitä? Mitä? Mä en enää uskalla mennä tonne. Täällä elkkaa. Mä meen. Ei. Alkaa vähän kyllä ketuttaa. Se mitään loogista selitystä, miten tosta voisi päästä. Sillä ettei noi huomaa. Anteeks. Tästä. Näin. Mihin mä tota pöytääkään tarvi. Ja nyt pitäis päästä tosta yhdestä kohtaa. Se oli lähellä. No. No niin. Tonne asti. Hui. Minne sii? On kyllä vaikeeta. En kunnon haastetta pelintekijät. 3-vuotiaiden peli. No mitä se nyt sieltä tuli? Mut ei lähtenyt elkkaa. Se oli aika hieno juttu.
Ja toikin, noikin tulee tuolla. Mä hoitelen kaikkea näitä neljä. Nyt lähti. Ei nyt sinne hyppää, pois tieltä. Elä hyppää sinne. Yes. Se ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan kyllä slaillaan. Niin me tietenkin. Ai. Niinpä. Nyt pitää keskittyä. Ei. Toi on vaikea kohta. Pääsen tän. Mitä nää, mikä tää muodostelma nyt on? Fuck. Mutta lähtenyt jo noin paljon elkkaa tässä. Mä oon tässä. Mä oon mennyttäny. Vielä pääsen. Yes. Siinä on kyllä itsekäs tyyppi. Suu piipustako sen pudottaa? Tiputti koko helikopteri sinne. Siinä olisi tullut pitänyt olla hirveä räjähdys, kun muutenkin se pudottaa tommosia kauheita pommeja. Clockworkin vatsa. Yes. Se operaatio oli siinä, se ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Kuitenkin. Jenny ja mä tehtiin mahdoton. Me putsattiin Jean Bisonin rautahevot ja vietiin 3 Clockworkin osaa. Ja bonuksena me lopetettiin Malsten levitys Pohjois-Amerikassa. Kieltämättä olimme tyytyväisiä itseemme. Samaa ei voi sanoa Karmeliitasta. Taas kerran lavastetun poliisin piti paeta poliiseja. Mikä oli hauskaa aluksi, mutta mä alan jo huolestua vähän. Tarkoitan, entä jos ne vaihtaa Karmeliiton toiseen? Mä en halua toista kyttää perääni. Hän on suuri osa hauskuutta. Ennemmin tai myöhemmin mä keksin keinon puhdistaa hänen nimensä. Jollain muulla keinolla kuin antautumalla. Joo, päästiin se jakso sitten. Eli se oli 6. jakso, kun se oli. Päästään tähän jakso 7 seuraavassa jaksossa. Moikka!